Learn 54 Finnish words that describe various emotions and feelings. Immerse yourself in the Finnish language and learn how to express your emotions. Horror. Kauhu. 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 Rage. Raivo. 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 Love. Rakkaus. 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 Jealousy. Mustasukkaisuus. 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 Hatred. Viha. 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 Despair. Epätoivo. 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 Happiness. Onnellisuus. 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 Fear. Pelko. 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 Pleasure. Nautinto. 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 Anxiety. Ahdistus. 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 Joy. Ilo. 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 Shame. Häpeä. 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 Bitterness. Katkeruus. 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 Resentment. Loukkaantuminen. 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 Sadness. Suru. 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 Depression. Masennus. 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 Admiration. Ihailu. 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 Tenderness. Hellyys. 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 Excitement. Jännitys. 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 Surprise. Yllätys. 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 Amazement. Hämmästys. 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 Frustration. Turhautuminen. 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 Disappointment. Pettymys. Pettymys. Pettymys.
envy, kateus, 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 longing, Ikävä. ikävä, ikävä, loneliness, Yksinäisyys. yksinäisyys, yksinäisyys, hope, Toivo. Toivo. toivo, trust, Luottamus. luottamus, luottamus, courage, Rohkeus. rohkeus, rohkeus, confidence, Itsevarmuus. itsevarmuus, itsevarmuus, pride, Ylpeys. ylpeys, ylpeys, attachment, Kiintymys. kiintymys, kiintymys, pleasure, Mielihyvä. mielihyvä, mielihyvä, satisfaction, Tyytyväisyys. tyytyväisyys, tyytyväisyys, relief, Helpotus. helpotus, helpotus, comfort, Lohtu. lohtu, lohtu, compassion, Myötätunto. myötätunto, myötätunto, gratitude, Kiitollisuus. kiitollisuus, kiitollisuus, calmness, Rauhallisuus. rauhallisuus, rauhallisuus, resentment, Kauna. kauna, kauna, excitement, Innostus. innostus, innostus, longing, Kaipuu. kaipuu, kaipuu, safety, Turvallisuus. turvallisuus, turvallisuus, restlessness, Levottomuus. levottomuus, levottomuus, irritation, Ärsytys. Ärsytys. ärsytys, outrage, Suuttumus. suuttumus, suuttumus, doubt, Epäilys. epäilys,
Epäilys. Confusion. Hämmennys. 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 Discomfort. Epämukavuus. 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 Boredom. Tylsyys. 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 Shyness. Ujous. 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 Liveliness. Eloisuus. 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 Enthusiasm. Innostuneisuus. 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 Mood. Mieliala. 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 Subscribe to the channel and wait for new videos. Let's learn Finnish together.